No hello. Se on nyt 10. yö takana. Elikkä lauantai 5. päivä. 5. Eikä se hirveän suurta muutosta tullut tämäkään yö tähän asiaan, että eilinen aamu oli ihan täs floppisen monsunin kanssa. Ja sen hirven kanssa pellyissä. No niin, meinasin unohtaa koko raportin, kun alkoi tuntua niin tyhjänpäiväiseltä tämä, mutta en lopeta, kun on aloittanut. Elikkä kävin 9. yö sillä virumassa, ja se oli ihan pohjanoteeraus suorasta, että 3 aikaan alkoi metodit jytistellä siinä ja laiskalti ympäri aluetta maassa, ja 3:30 aikaa hirvi tuli kuin takutettu paikalle ja kierti koko soitimen, ja minusta tuntuu, että se on ylivuotteinen yksinäinen hirvi, joka on vähän seuraavailla, kun se minun liikkeitä peilovaa siinä aina. Ja 3. kerran peräkkäin se tuli silleen siihen paikalle, että sitten rammakka vähän hiljemmalle. Niin 3. kerran peräkkäin se tuli siihen silleen, että kun se kuuli varmasti minun liikkeet, niin olisiko kuvitella, että siinä on hirviä. Ujosti öhki siinä. Nyt tuli aika lähelle, mutta en pimmeissä sanonut kuvia siitä. Metot kaikkos sitä. Sitten pari tuli takaisin paikalle ja rupesi soimaan puissa jossain määrin. Koppelot kävi paikalla, mutta lähtivät pois. Ja sitten odotin 1,5 tuntia, alkoi aivan kaatamalla satamaan ja tuuli kuin venäläisessä elokuvassa. Meni itsellekin ihan fiiliksi, että läksin helvettiin sieltä, jotta tämmönen tällä kertaa. En syönä vielä, jos keli paranee. Päivällähän pitäisi lopettaa satamasta, niin sitten katsotaan. Tännehän keliin suhteen odotukset oli paljon korkeammat ja täytti ottaa nyt. Mutta niin kuin monena muuna aamuna aikaisemminkin, nyt on tarkoittanut sitä, että nyt ei tapahdu mitään. Heräsin tuossa 3:00 ja kuuntelin, että kuolema on hiljasta. Täysin tyyni, linnut laulo, pikkulinnut kiikukku, kuikat huuti järvellä. Sorsia lenti, teidät pulis. Mutta me totes on ollut mitään. Tein kuitenkin palaavelle sinne. Ja. Joskus 15 yli. No 20 yli 3, niin alkoi yksi mehto soimaan. Vähän laiskanlaisesti tuolla sivulla ja sitten kohta alkoi soimaan jossain toinen ja sitten tuohon joku mehto tuli tuohon kummulle puuhun ja rupesi soimaan aika kiivasti. Sitten tuosta minun oikealta puolelta, jos yksi mehto tuli länteen päin. Ja meni pois. Soi vähän aikaa tuossa ja sitten katosi loittoni. Sitten se tuossa kummulla ollut mehto laskeutui muahan ja soi tuossa selän takana jonkun aikaa ja sitä vähän yritin videolla kuvata. Siinäpä kaikki. Koppelosta ei ole mitään tietoa. Jännä, kun ne kuitenkin eilisaamulla ennen sitä vesisaitta kävi tässä. Mysteeriksi jäänyt tässä hommassa, että oliko tämä soidin niin
levällään, että oltiin kuitenkin sitten lopulta niin tällä ulkolaajalla, että kaikki kiinnostava ja näin mitä näkemättä, mutta tää oli kyllä persestä tämä viikko. Koppeloiden määrä ei toivottavasti täysin ollut tässä, mitä täällä nyt nähtiin, että jos oli, niin kato on nyt täydellinen ottaen huomioon, että viime kevään oli kuitenkin se kolmannen päivän aamu, niin oli sitten jo melkoista ilotulitusta siellä toisessa paikassa, että siinä oli sitä lintua kuin. Lintu oli talibeetti. Tiedän, että ei nähty 3 tai 5 koppeloa. Jos koppeloita on vähemmän kuin kukkoja soitimella, niin kyllä silloin on huonosti asiat. Viime kevät on mennyt perseelle kokoon. Mutta pitää muistaa myös se, että eihän me näistä tämmöisistä piilopaikoista se on havaittu lähes kaikkea välttämättä, mitä ympärillä tapahtuu. Varsinkin jos on näin kovasti levällä näin linnusta, niin kuin nyt oli. Se oli outoa. Nyt nousi mehti. Eteenpä lähti lentoon maasta. Niin. Ja viime yöltä niin tiedän 2 muulta soidin paikalta. Korjaan 3. Taas on mehto lentää. Siinä minun viimevuotisessa hyvässä paikassa, niin siinä on ollut illalla kovasti metot äänessä puissa, mutta tänä aamuna ei tapahtunut juurikaan mitään. Sitten tuossa niin kun, onko se nyt periaatteessa seuraava soidin paikka tästä. Tai se ihan seuraava, onko se yksi paikka välissä, niin siellä on 2 kuppelua kaikista ja 1 kukko on saanut sen tienlaajassa. Ja vieressä soidinpaikalla ei kuullut tänä aamuna mitään, että en tiedä, menikö se sitten kuitenkin ohi tuossa sateen. Tuossa tullaan läpsyyn meton siitä. Menikö se kuitenkin tuossa jotenkin oudosti ohi sitten, että se esimerkiksi täällä, niin eilisaamulla sitten ne koppelut lentikin jonnekin ihan helvetisti syrjään ja sun on pariutunut siellä. Sitten tänä aamulla nää koki semmoista taisteluväsymystä nää linnut. Tietysti jos niitä koppeluita on vähän, niin eihän sinne pariutumissa pitkään mänee. Siinä useimmiten käypi niin, että sen pariutumisen jälkeen heti, niin seuraava aamu on hyvin hiljainen. Monestihan se alkaa sitten uudestaan se soidi ja se kestää semmosena aika räväkkänäkin vielä monta päivää. Ja lopultahan nämä kukot vielä soopitella, niin muassakin vielä 2 viikkoa puijillekin ihan helposti. 13.5. on joskus oltu. Joskus 6-7 vuotta sitten, niin soitimella yksi kiivoimista öistä ikinä oli silloin se, että mutta sitten loppu tosi aikaisin, kun oli niin valossa. Alaako illalla ja jatku läpi yön. En tiedä. Minä lopetan tähän nyt.
Ja tuun täällä käymään muutamana iltana, kun kirkkaita kelejä sattuu ja hyppään jonkun vetoon alle. Ja ehkä joku aamu kävelen tuota toisella punnosuolipakan läpi ja katson mitä sitä karkaa. Näkisi suurin piirtein minkälaisella alalla ne todellisuudessa olleet ja mitä siitä löytyy. Metsoa hiljenee. Kiitos kaikille seuraajille. Jatketaan muilla aiheilla. Karhut on varmasti pinnalla vielä. Nyt minä kuvailen pikkusen tässä erilaisia luontokohteita. Ensi viikolla kun Patvin suolla voisin tehdä siitä pienin jutun. Mehtähanhet. On kesän mittaan kovasti agendalla. Katsellaan mitä kaikkea sä keksitte. Ehto tuli tuohon viereen röhkimään. Metsolla ei hiljennä vielä. No hiljennees. Hyvä. Tilatkaa. Kommentoikkaa, kysykkää, jakaakkaa. Kaikkea tämmöstä. Mie teen monenlaisia juttuja. Metässä tuota liikkuminen ei lopu vaikka Metsolassa. Metsolan jätämmekin syksyn ja ensi keväässä. Tosissaan kiitoksia mielenkiintoista. Tässä on ollut mukava viikko puhastella näitä hommia, vaikka nyt väsyttää kovasti. Nyt pitää ottaa vähän untapalloa ensi enää enemmän. Kuvailla sitten näitä tulvivia puroja vähän ja kaikkia muita kevätmerkkejä tässä. Kiitoksia. Olette loistavia.